Päivää, päivää. Päivää. Istukaa. No mites te olet nyt viime aikoina puuhailut? Mä olen ollut töissä yhdessä tynnyritehtaassa ja sitten mä oon kaupustellut perunoita. No entäs eilen? Mä oon tullut vähän ryypätyksi viime päivinä. Siltä näyttää. Mutta kaipa te jotain muutakin teitte, kun kerran pystyitte tappelemaankin. Me oltiin menossa mun äitini luo mun morsiameni kanssa ja sieltä tullessa ne kolme vai neljäkö niitä oli, ne tulivat ja alkoivat lähennellä morsiantani ja töykkiä. Oltiin menossa mun ystäväni Järvisen luo. Mutta ennen kuin me päästiin sinne, niin Älkää, ei voi antaa meidän olla rauhassa. Ei te voi jatkaa matkaa. Älkää nyt rauhallisia ihmisiä ruvet tökkimään tuolla. Jumalauta, päästä irti! Päätet skiila pois. Tunne lipetitte vähän. Saatana, sillä on veitsi. Päästä irti! Jumalauta, jätkä, tuu ilman veistä. Millainen puukko se oli? Sellainen tavallinen kai. No missä se puukko nyt on? Sitä minä en tiedä. Kun ne pojat oli lähtenyt, niin muistan, että jäin seisomaan siihen vähäksi aikaa. Sitten lähdin kävelemään ja heitin kai sen puukon pois. Ettekö yhtään muista, missä liikuitte? Ei. Kuinka paljon te olitte nauttinut alkoholia? Sitä minä en tiedä. Taisi olla neljäs päivä meneillään. Meneekö teillä muisti usein juopottelun aikana? Joo. Etenkin tämmöisinä pitkinä ryyppykausina. Ehkä tämä riittää. Luetteko tämän ja panette nimen alle? Kiitos. Saatte mennä. Ossi, no, mitä?